insuliiniresistenssi, sehän ei parane itsestään. Päinvastoin, jos me jatketaan samaa menoa, mikä sen on meille aiheuttanut, niin se ongelma vaan pahenee ja pahenee ajan mittaan, koska sulla koko ajan on enemmän sitä insuliinia siellä kehossa ja se tuottaa sitä ongelmaa. Eli mietipä sitä sun tilannetta nyt tällä hetkellä. Jos sä et tee tälle asialle nyt mitään, missä sinä oot vuoden kuluttua? Aloitellaan seuraavaa kesää. Saattaa veriarvot, sokeriarvot olla noussut entisestään. Ehkä ne ei ollut vielä noussut, niin kuin puhuttiin tuossa, että insuliiniresistenssi alkaa vuosia ennen, vuosikymmenet ennen, verensokerit alkaa nousee. Jossain vaiheessa ne alkaa nousee. Väkisinkin. No, lääkkeet on saattanut lisääntyä jo huomattavasti. Kuinka usein insuliiniresistentille ihmiselle olet kirjoittanut uusia lääkkeitä? Kuinka jos ajattelet vaikka vuotta, niin monta kertaa... Puolen vuoden välein joutuu joko nostamaan annosta tai lisäämään jonkun toisen. Näin on. Ja jos susta tuntuu, että sulla ei ole nyt energiaa, niin voidaan luvata, että vuoden päästä sulla ei ole sitäkään vähän energiaa, mitä sulla on tänä päivänä. Ja tämän myötä painon nousu on myös odotettavissa. 5-15 kiloa voi vuodessa tulla painoa lisää.